Moi, eli minua pidettiin tekemään nyt tällainen video minun blogiin, missä minä vastaan kaikkiin näihin kysymyksiin, mitä mulla on äsken tullut. Että mihin minun pitäisi vastata tällä. Ja kaksi minä haluan sanoa, että minä on todellakaan hyvä videoissa olemaan ja minä otan tän meidän web-kameralla sen takia, koska minun järkkäristä on loppunut akku ja meillä ei ole mitään videokameraa, koska ei tarvita. Ja tää on tosi huonolaatuinen, joten yrittäkää kestää. Eli ekaksi minulta on kysytty, ootko ihastunut, jos et, niin miksi? Ihastuminen on niin jotenkin turhaa minun mielestä tässä. Ja siis no kyllä minä tavallaan on itekin ihastunut, mutta minä en haluaisi olla, koska se on turhaa, koska 90 nuoruusien parisuhteesta varmasti päättyy eroon jossain vaiheessa niinku joko nuoren tai sitten vähän vanhempana. Tai niinku, tarkoitan niinku aikuisempana. Koska me ollaan kuitenkin vasta lapsia. Tai siis, niin. Mitä harrastat? En mitään. En harrasta. Syön vaan. En edes käy lenkillä. En urheile. Sporttina. No ei kyllä mikään. Okei, on kerran käynyt Netan kanssa uimassa, mutta siis niinku vesikossa. Mut se ei nyt varmaan ole mikään harrastus. Niin, eli en harrasta mitään. Karkki vai suklaa? Karkki. Suklaa silloin kun on paha mieli tai muuta jotain. Minkälaista musiikkia kuuntelet? Samanlaista kuin kaikki muutkin, oikeesti. Ihan niin massaa kuin olla voi. Mie en oo mitenkään erilainen kuin muut tuossa asiassa. Turn on jutut pojissa. No, ainakin tuoksu ja ulkonäkö ja hyvä kroppa ja sellaiset siis semmoset ihan tai siis niinku en tiedä, eikä sitä voi ikinä päättää minkälainen se ihastuu sille, niin en minä halua sanoa mitään pieniä yksityiskohtia, koska en halua sulkea pois vaihtoehtoja. Niinku siis ainakaan silloin kun niitä tulee. Tai silleen, että en minä voi sanoa mitään, että vaikka ruskeasilmäinen, koska en voi sanoa, että ihastuisi heti ekaan ruskeasilmäisen paikkaan tai että sulkisi heti pois jonkun pojan, joka on sinisilmäinen. Niin. Milloin sait raudat pois? Toukokuussa. Nyt viime keväänä. Sain. Niin. Sitten keitä seuraat äskissä? No en varmasti pysty ruveta luettelemaan, niitä on ihan sikana, varmaan monta sattaa. Siis, niin. Niin, joo. Kerro perheestäsi. No. Minun äiti on 40 vuotta täyttää ainakin. Anteeksi äiti, en muista. Se on sosiaalityöntekijä, tai no en nyt tiedä oikeastaan, kun se ei se oikeastaan ole mikään sossu, vaan se vaan sen luokse voi mennä juttelemaan, jos haluaa, tai on vaikka vaikeita, niin vaikka vanhempiensa tai yksin. Ja silleen, ei nyt minun on pakko sanoa tähän väliin, että mulla on tonttulokki, koska minulla on vähän bad hair day, ja se oli eka, minkä me löysin tosta, ja joulu on niin kiva juttu. Niin. Sitten minun isäpuoli, se on aina minun äitin myös Hanna. Joo, mutta siis minun isäpuolen nimi on Jone Väänänen. Se on musiikkimiehiä, se tekee musiikkia ja työskentelee kaikenlaisen musiikin parissa ja se on bändissä ja sellaista ja sellaista. Sitten mulla on sisko, Ella. Se on 16-vuotias. Sillä on poni. Tai no siis se on meidän poni, mutta se hoitaa sitä. Ja silleen. Sitten minulla on 17-vuotias sisko. Ei se vaan, ei se ole minulla oikeastaan sukkuu, mutta se asuu meillä, joten se on nyt minun sisko. Täällä en viiti kertoa enempää, koska en tiedä haluanko se, että me kerron tälleen julkisesti.
Sitten meillä on iskä. Se on... En itse asiassa tiedä siitäkään mikäkään se on. Olisiko joku 42 ehkä. Se on rakennusinsinööri. Jotain. Niin. Sitten meillä on äitipuoli. Minna. Siitäkään en tiedä mitä sitä ketjukseen. Niin. Se tykkää ainakin onnella. Kai. Sitten. No niin. Joo, se on aika semmonen näpertellä kaikkea juttu. Tai tykkää tehdä käsillä kaikkea. Niin. Sitten sillä on kaksi lasta, jotka asuu kanssa meillä iskällä. Moona ja Mikke. Moona on 5 kai. Ja Mikke on 3. Ihania herttaisia lapsukaisia. Sitten meillä on koira, joka on 90 kai. Ja 2 kissaa, jotka on lihavia. Niin. Kerro elämässä kohokohdat tai asiat, jotka on jäänyt eniten mieleen. En tiedä, vanhempien ero varmaan. Ja kaikki nämä ulkomaanmatkat ja sellaiset ei... No varmaan sitten se kanssa, kun Jona ja äiti rupesi seurustelemaan, se oli semmonen positiivisesti minuun vaikuttava asia. Kuinka usein vaihdat vaatteet päivässä? No, se vähän riippuu, kun usein mikä on kotona. Minä vähän aina vaatteet melkein kuin mikä kotona. Esimerkiksi koulun jälkeen vaihdan vaatteet. Ja silleen. Niin. Lempiblogaaja. Sini Akapapananaama. Huippu. Rakastan sua. Jee. Mitä teet kun oot surullinen? Kuuntelen nyyhkymusiikkia. Jos on semmonen... No se vähän riippuu siitä, millä tavalla on surullinen tai mistä asiasta. Katon leffoja, katon Sinin videoita. Tai sen papananaama. Ja... En tiedä, välillä me lähden ulos kaveritten kanssa. En mie oikein anna sille surulle ikinä silleen valtaa. Tai että jos mie on surullinen ja joku pyytää minun ulos, niin en mie ole silleen, hei kun mie haluun kotona olla ja itkee. Vaan mie on silleen, joo mie tuun. Ja itkee sitten kun on aikaa ja ei oo mitään tekemistä. Tai suren. Tai mitä mie nyt ikinä päätänkään tehdä. 19% akkua. No. Mitä teet kun oot tylsistynyt? En mä tiedä. Soitan kaverille, jos kukka ei voi olla, niin varmaan kattelen vaan leffoa kotona ja lakaan koneella ja... En mä tiedä. Hengaan vaan. Kotona. Syön. Ja... Juttelen kaikille ihmisille. Oon äskissä ja tällaisesti. Niin. Mistä unelmoit? Semmoista perusshitistä varmaan, mistä kaikki kiertele maailmaa ja saisin ihanan aviomiehen ja sen kanssa ihania lapsia joskus ja tulisin rikkaaksi, mutta no varmaan ihan suuri unelma on se, että musta tulisi laulaja tai tämmönen vaatemalli. Tai haluaisin niinku olla. Niin. Sitten on, mitä oot aina niin pirteä? Mie en oo aina pirteä, en oikeesti oo. Ne, jotka tuntee mut, niin tietää. Oikeesti, siis no... En tiedä. Minulla on... Siis no okei, on aika usein semmonen iloisen oloinen ja tälleen hyviä nauru, mutta se johtuu siitä, että mie on vaan ihan vitu outo. Tai siis no, en tiedä outo, mut siis niinku, en mie anna, jos mie on niinku surullinen, niin mie en vaan anna sen välillä näkyy tai pilata minun päivää. Vaan, no niinku me tuolla äsken sanoin, niin mie suren sit kun mulla on aikaa siihen, että ei oo mitään muuta. Et en mie halua myöskään pilata muitten päivää sillä, että mie on jotenkin masentunut. Tai silleen ainakaan useimmiten. Jos mie on jotenkin tosi hyvien kavereitten kanssa, niin kyllä me niiden seurassa sitten uskalla olla vähän semmonen masentuneempi sitten, kun jos ne kuitenkin tietää, että mikä mulla on, niin tälleen ne ymmärtää sen, mutta en mie niinku silleen, niin. Sitten tykkäätkö kalastaa? Tykkään. Se on kiva. Paitsi että se on arvostavaa, kun ei tuu mitään. Joutuu vaan istua siinä tai seiso
siinä muutama tunnin ja sitten tulee sieltä ihan masentuneena pois, kun ei se kalaa napannutkaan. Mitä epänaisellisia juttuja syyssä on? Esim. Röyhteiletko paljon? En röyhteile. Mie en osaa meikata. En tiedä onko se epänaisellinen juttu, mutta kun mie laitan ripsariin, niin puolet niistä ripsareista aina ihan poskilla. Ja en tiedä, mulla menee sen takia aina meikkaamissa ihan sekapitkän, koska minun pitää tyyliin pestä ne pois aina ja laittaa uusiksi, koska minä on niin huono siinä. Blogiin. OOTD. No, tämä tällainen huppari. Peruskupuksen. Sitten tällaiset housut. Ja pörsukat, mitkä mummo teki mulle. Ja tonttulakki. Ei hitto, nyt tää on lopussa. Otan. Mitä teit tänään? Olin mummolla, pyyhin se ottaen posliinikukkaa, joita muuten oli ihan sikamonta, mutta sain 20 siitä. Ja sitten minä tulin kotiin. Imuroin täällä, kun oli se taksvärkkipäivä ja on vaan ollut äskissä ja nyt minä otan teille tätä videoa. Onko teidän perhe rikas? Ei. Normisti toimeentuleva. Ei oikeastaan voi sanoa, että rikas. Ei. Äsk-vitutukset. Anoviha, tietysti. Se, että ihmisiä siellä jumaloidaan, jos niillä on tykkäyksiä tai jos ne on hauskoja tai niinku... En tiedä, siis ihan se on ei se minun elämä mitenkään vaikuta, jos vaikka jollekin mennään silleen jollekin noista äskeimistä, että jaa, tätä on yhteiskuva. Ei se niinku minun elämään vaikuta mitenkään, ei se minun haittaa, mutta se on vaan ihan sika outoa, että jos ihminen vastaa hauskasti jossain s.fm:ssä, niin se leimataan heti julkikseksi tai niinku ollaan silleen, että ei hitto näisyt tänään, oli mun elämäni paras päivä. Tai silleen. Ja sitten no en tiedä, minua ärsyttää aina välillä, jos joku anonyymi menee vaikka jollekin sanomaan, että oot ruma. No se otetaan tosissaan, siis totta kai täällä tulee vihaa, siis kaikille tulee täällä vihaa. Että ei sitä pitäisi niin tosissaan ottaa, että jos niinku ottaa, niin ei kannattaisi tehdä äsken, vaikka no kyllä mä tiedän, ei se kivalta tietysti tunnu, mutta ei vaan ehkä kannattaisi olettaa, että täällä ei tule mitään vihaa. Sitten on varmaan se, että niihin kommentteihin vastataan, että sä oot niin nolla, kun sä et uskalla tulla nimellisenä sanoa. No, tänne on kai tehty niinku se anonyymi nappula sen takia, ettei tarvitsisi tulla nimellisenä sanoa mitään. Siis joo, onhan se tosi säälittävää, että toista mennään haukkuu anonyyminä, mutta niinku ei voi, se on aika ristiriitaista sanoa, että et voi tulla sanoa nimellisenä, koska niinku en tiedä. Se ei vaan niinku, kun siellä pystyy kysyä anona, niin jos haluatte tulee kysyä nimellisenä, niin laittakaa se, ettei voi anot kysyä. Miten puhelimessa on mennyt noin paskaksi? Eihän tää oo paskana. Ei paska. Mutta no okei, se koulussa tippui tarjottimelta jotenkin ja luisu sitä koululattia pitkin ja sitten me nostin sen ja se oli tollanen. Sitten mitä toivot joululahjaksi? En muista. Perusukkia ainakin. Ja lapasia. Ja vaatteita ja rahaa ja lahjakortteja kaikkialle. Ja semmosen Skeleton Henry. Kattokaa Googlesta, se on semmoinen. Tai no itse asiassa minä voisin laittaa tämän videon perään kuitenkin sen. Miksi minä kerran tuon? Tähän näyttäisin kuitenkin. Joo, okei. En osaa olla videossa, mutta... Niin. Joo, okei. Kiitos jos jaksoitte katsoa loppuun asti. Kiitos muutenkin. Heippa!